Nyt se on taikinoitu. Noista isoilla liinoilla pyyhkäsin takapukista tuonne. Ja sitten täällä on vielä tämä yksi kiinnike tuossa noin. Pikkuliinalla tuon keulan vielä jumitin tuonne. Eiköhän se siinä ainakin kittilä asti pysy. Sitten pitäisi taikinoida tuo yksi pönttö tyhjäksi ja lopukkamppeet pakata. Joo vai, ei ois enää. Täällä on jos katsotaan, niin siellä on vähän työkalupoksia ja linkkulaukkuja. No ajokamppeet mulla tuolla sisällä vielä laukussa ja se pitää tuohon pukata. Ja vähän sitten muuta vaatetta ja petivaatteita ja mitähän sitä nyt tarviikaan. Matkaan tuonne, mutta kello alkaa olemaan 6:30, niin pitääpä lähteä sisälle ja odottelemaan 2026 lynksien julkistamista. Mitähän sieltä tulee? En tiedä, kohta nähdään. No niin, saatetaanko tiukka sovite? Kelekka olisi siellä ja parilla liinalla tuosta ja siitä vielä ylittää. Ja bensapytyt minä sain tuonne ahettua väliin. Takapenkki näyttää tältä. Kyllä sinne vielä mahtuu. Tuollakin on vähän rompetta. Hyvää huomenta. Kello on vähän jälkeen 4 ja lähdin tuossa ajelemaan kohti Kittilää. Ja tosiaan tuli illalla pakkailtua kaikki kamppeet kyytille ja katsottua sitten nuo Lynxien Skidon 26 mallistojen julkaisut. Ja ihan hyviä pikkuparannuksia syvälumevehkeisiin ja niin poispäin tuli siellä. Ja heitänpä alas vaikka kommenttia, että haluatko niistä uusista malleista onko läpikäynnin videon muodosta. He vois tekassa semmosenkin johonkin väliin. Mutta ei se. Ja painelen tässä ensimmäisen etapin tuohon Kittilään kahvin ja välipalakeksin voimalla. Niin katsellaanpa tuolla Kittilän suunnalla sitten kohta, kun lyödään lisää rompetta jousille ja lähdetään painamaan raja yli. Semmonen on kyllä vielä pakko sanoa, että on muuten nyt kun sai lavalle painoa, kun tuo kelekka on tuolla, niin paljon vakaampi ajaa. Ja sitten kun on talvella noita polannetta ja tuommoista rypylää tuossa, niin tuo ei pompi tuo perää. Tuohan on tyhjänä, niin perä tosi kevyt. Eipä siinä. Tämä on hyvä ensimmäinen pitempi testilenkki tuolle dekillekin. Ja se kelekka tuolla pysyy lavalla. Resu kärryllä, joko lähet? Aina nyt lähet. Merkinkin mukaan tuo molli johonkin. Siisti Porsche. Nyt on taas lähet. Riksulle saavuttu ja käydään ilta-ajona tässä katsomassa lumitilanne. On täällä uutta lunta satanut ja siinä oli jäät vähän puonnut. Ja joo, tosiaan tämmönen pikapisto tänne pohjoispuolelle ja katsotaan mitä on tarjolla sitten huomiselle ajoille.
Olihan se toki kauheat poltot, varsinkin tuolla Jesijärven pojalla. Lähtiä ajamaan. Lähdetään vähän kurvaa. Siitäkin alkaa olemaan jo hetkinen, 4-5 vuotta, kun olen ajanut tätä reittiä viimeksi. Heti alkoi revittelemään. Meinasipa perse lähti alta. Joo. Häh? On siinä jo silloin kovaa pohoi. Tuolta joku piirrettänyt hyvää jäljellä. Ai että on mukaan. Kuvauspaikan hakuun. Mitä tuo kuuma? Aivan naamahies. Ei muuta kuin lähdetäänpä majoitusta kohti ja jatketaanpa ajelua huomisen puolella.
kanssa ja justiin käytiin tuossa Riksu Iikassa hakemassa päivän eväitä. Lähdetään pohjoispuolelle kattelemaan vähän kikkailupaikkoa. Komia aurinkoinen keli näyttäisi olevan. Mulle se loppusokkikin sieltä perästä. Vittu mikä seskaaminen oli tulla tänne. Hankala keliä, kun meni tuota ei erota kunnolla enää.
Aika valski. Aika valski, kun ei pääse tuohon lipalle. Häh? Ei näe niinku yhden mitään. Vittu jos se lippa tippuu siitä. ei näe mitään. Mä jaloista kiinni. Et saatana tästä pitkä matka alas. Häh? Ei. Pitää niinku sokkona vetää. Häh? Ei näe ne päätäpeleekö, missä sä nyt tulet alaa. Pitäis tulla niinku ihan pintakaasulla vaan. Ei saata. Tiedätkö miten siinä käy? Huonosti. Se heittää tuonne pohjalle tasaisen. Ei hyvä. Huomenna. Jaha, se olisi aika lähteä riksua kohti ja majoitukseen. Keitettiin pikku pastat tuossa ja vähän peuranlihaa syötiin. Alkaa lunta satamaan ja vuoret lähti jo näkyvistä, niin lähdetään painelemaan kohti majoitusta takaa.
Ei erota mitään. Eipä siinä. Semmoset oli kakkospäivä ajelut. On kyllä tosi vaikea ajaa, kun et erota mitään. Joo, tosiaan mullahan piti käydä silloin heti kun lähettiin ja päästiin tunturiin, niin autolla mutka, kun oli autoavaimet tippunut johonkin. Mutta joku noheva kaveri oli parkkipaikalta nakannut ne tuohon auton lavan päälle. Ja silloin kun lähdin käymään hakemassa, niin tässä reitin varrella niin tuli poliisikin vastaan ja kattovat ajokortin ja puhalluttivat ja kaikki oli ok. Niin jatkoin matkaa sitten avaimien etintään, mutta onneksi ne löytyi sieltä parkkipaikalta sitten. Siinä oli muutama norjalainen kaveri, kun lähdettiin ajamaan siitä, niin varmaan ne et on hoksannut, kun tipahti avaimet ja heittäneet siihen lavalle. Eipä siinä. Vielä olisi ainakin yksi ajopäivä jäljellä. Mahdollisesti 2. Katsotaan nytten niin. No niin, nyt on päivä 3 ja Iikkasta haettiin vähän evästä matkaa. Keli on 0 ja vissiin vesisaittakin luvannut, mutta katsotaan nyt mitä löydetään tänään. Aika paljon oli kelekkailijoita tullut tuolta, norjalaisia ja noita nyt viikonlopuksi. Ei eilettäänkään yksi semmonen jontka löydettiin, missä oli pehmeää ja lunta ja pääsi kunnolla leikkimään. Ja iltapäivällä kun lähdettiin pois ajamaan, niin alkoi lunta pyryttämään, mutta se lumi sai kesti 2 tuntia, niin eipä tullutko 2 senttiä lisää.
Aivan tämmöisessä jääkuorrutuksessa. No? Ei näe yhden mitään ja vettä sattuu. Oi voi! Paljalla silmällä näkee nyt paremmin kuin. Hohoi! Hoh! Jatketaanpa seutukelkkailua Riksgränsetin. Joo, kyllä nyt lähdemme takaisin parkkipaikalle oottelemaan, jos tämä keli tästä paranisi. Äsken satoi rakeita ja nyt muuttuu taas vesisatteeksi ja ei näe mitään. Välillä kun aurinkopilikistä niin näkee, mutta lähdetään oottelemaan, jos olisi parempaa keliä, mutta jos ei parane, niin lyödään kelekat kärryyn ja katsotaan lähdetäänkö ajaamaan Suomeen jo. Nyt on lynksi taas lavalle, ei muuta kuin Kemijärviä kohti. No niin, nyt on viimeinen etappi vielä Kittilästä Kemijärvelle ja vettä on satanut Riksulta koko matkan tänne ja vieläkin sataa vettä. Lähettiin jo lauantaina etupeltoon pois, kun ei tosiaan tunturissa nähnyt mitään, vettä satoi ja satoi vähän välillä rakeitakin, niin otettiin sitten tuonne majoitukseen ja siivottiin ja kamppeet kasaan ja kohti Suomea. Se nimittäin huomiselle eli sunnuntaipäivälle lupas vielä rankempaa vesisaetta, niin olisi voinut olla mielenkiintoinen kotimatka. Niin lähdin mä pois, kun kelit meni tosi huonoksi. On ihmeellinen talvi, mutta ei se auta. Ei se auta. Semmoista se välillä on tämä touhu. Mutta varmaan tähän lopetellaan tämä Riksureissu videopätkä, niin pistähän kanava tilaukseen ja katsotaan, jos lumeksia tulisi jonnekin, niin pääsis kaivattelemaan vähän enemmän. Että tuli vähän tuommoinen niinku safari-seutuajelu reissu. Mukava se on käydä silti. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on